vieläkään en muista miten suhun tutustua. Sain tähkuttaa tippu taivalta, sain mitä mä hain. Vihdoinkin onnellisuus ja hymy sulle. Sen mulle teit kun sait aikaan tän tunteen mulle. Se tunne kun tuntee et joku oikeesti välittää. Halu läheisyyttä ja haluan pitää lähellään. Tähteideskin aion vaalia meidän yhteisiä hetki. Puristaa rakkaan sylin tunteen sydämen lyöntiin. Voi kun tää tunne kestäs aina ikuisuuksiin. Sua rakastan niin kuin vaivun illalla unelmiini. Suusta ja muusta kaikki on kun saadusta otettu. Kun en voi uskoa että halusit näin tutustua. Rakas tuo ilon tuo ja ikuinen onnellisuus, mä hymystä voima saan. Se johtuu suust, aika taas sulkee silmät hetki ajatuksin. Juoksen siellä viereesi, suljen sut suudelmiin.